jos niinku sä tiedät, että mulla on sniperi, niin silloin mun kannattaa yrittää eka. Oh, selkä. Oh. En tiedä yhtään missä. Tos kiven takaa. Toinen down. Joo, onks sä pleittiä? Hetki. Mis vitossa? Kräkki, se on kräkki. Joo, team wipe. Nyt vaan herätettiin satana koko militaripeissä äkkiä saada. Tuo menee äijä. Tuo menee äijä, vihreä pressu tuo. Kaks. Okay. Toinen downi. Joo. Tuolla mä menen lähemmäksi. Häirittää. Joo, se varmaan revataan tuo. Joo. Mä menen desailessa. Kurkkas tois vasemmalla. Kurkkas. Joo, mä menen dead sanassa. Kräkki. Downi. Vaippi. Vittu toi toinen kuoli nopee. Hiljaa. No ihan varma juoksiks joku tässä sulkaan. Hyvä et kuoli. No kai se kuoli nopea, kun mä olin ampunut se downi. Se ei käyttänyt pleittää. Tuo pressu pitää ääniä, joo. Vittu mä oon vaino harana. Vittu nää autotkin pitää. Mä olin ihan varma, kun kuulee, että joku tuo pressu pitää semmoista, että joku tiiäksä vähän hyppää sitä jotain. Joo, mä tiiän, kun Teemu on aika monta kertaa sanonut, että siinä on äijä. Sitten mä sanoin, ei oo, kun siinä on. Oon varmaan luutannut tästä. Menkiä. Mulla ei oo mitään räjähteitä. Fuck. Ei mullakaan. Hyppäs toinen kyydis. Ai se on ihan lovi! Se on toisen. Holy shit! Hyvä, vittu makas. Hyvä, nätti. John Wick! Eestiläinen John Wick. Eestiläinen John Wick. Tutta se to... Mä ostan nyt pleitte. Vittu mä ostan nyt pleitte, ei parisetti. Oikeesti heitin trovarilla sen. Ei saatana. Häh? Huhho. Pari sätseliä. No eikä siinä ollut tarpeeksi kuorroja. Ei vittu, tossa, en mä kyllä tarvitse. Tossa sulle raha. Holy shit, mikä tappo. Mut sä voisit ot... Niin. No haluuks sä ottaa... Ei tuonne laske, laskeutu dropille! Laskeutu! Downi. Joo. Se on ihan finis melkein. Mä oon shotti, mut missään sen jossain kauempana. Se on tulos loadoutille ihan varmaan jostain. Joo, finis shottoo. Se tulee loadoutille jostain. Toi se ihan... John Wick jo. Joo. Se kaverikin on pakko tulla sit kulakista. Joo. Ei oo se. Ei ollu lähelläkään. Tähän on kuollu joku. Me mennään kyllä vaan lintu vähän liian nopeeseen vauhtiin. 4-3, tossa talossa. Aha. No, puskataan ne sitten... Oota. Otan kulmaa. 3-8. Mä katon, ettei tässä oo. Toivon ne yhdet ees niputon mua nyt. Oo, oh, selkä. Joo. Just sieltä, missä me tultiin, niin sniputti. Cracki! Kuole. Siin vai? Okei, okay, noni. Sit tässä talossa. Onkohan vielä? Joo, 3-2 sensorissa, yksi näkyy. No, haluutsä, kun mä tuun backupina? 3-1, joo, toi on 2-7, joo, se on talo, joo. Mä tuun backupina. Meissä puskee, mä oon backup. Siinä on joku räjähde. Ei ollu vaippi. Kräkki. Vaippi. Nice. No kaasumaski on.
Se on vähän niin tietty. Tässä on! Mä näen. Ne ampuu mua RPG:llä. Toinen downi. Mä laitan pleittiin, sori. Joo, vaippa. Joo, mut kun ne istuu sen helikopterin kanssa ylhää. Ihan varmaan. Ja istuu. No, ei oo mitään muut chanssiä. Meni ohi! Vittu, kun en mä saa enää kulmaa. No, destroyit. Ei istu enää. Tai sit ne on tässä sisällä. Mä en vaan tiedä, miksi ne olisi jättänyt vittu helikopteri tohon päälle. Nää mitään vittu syyt. Pistin oven kiin. Tarvitse rahaa ihan. Ei, mä astin uaveen. Mä saisin vielä uaveen. Inside the circle. Now. Miksei ne tappele? Enemy spotted. Ei ai. Tuolta tuli tuolta mun punaiselta pingiltä kaksi äijää. Pistän ovenkin. Mä olisin vielä precision. Juu. Tossa no! Kato! Yes! Nyt vaan pystytään hengissä. Ei pysty ampua tää läpi. Muista se. Et pysy suojassa. Koittakaas nyt tulla vitu hommat. Ei vittu, ei tässä mitään järkeä, ne pysty tulee. Siellä on molemmat alhaalla. Pystyy, ne sitä reunaa pitkin tulla. Aa, no ei nyt enää ehdi, kun ne tappelee. Ei, sehän siinä on. Noni. Mitä vittu? Yks enää jäljellä. Noni. Odotellaan. Mä oon vielä kaas. Mä kurkin, älä sä kurkin. Kurki vaan. Mä mennä. Mä haluun tappaa sen. Kato mihin tää alue menee. Missä se on? Ei se jossain. Tossa, mä tapan sen. Joo. Ei se, ja se kuoli. Huuushaa! Mietin vittu, et niitä olisi pitänyt tulla tänne. Jäälle. Yläjäälle. Niin. Siis tää dami on ihan paskaa. Tossa pitäis oikeesti olla nyt tippaa tai jo. Joo, niin. Oh, meille hyvä. Juu. En valita tällä kertaa. Vittu niitä yhtiä kyllä varmaan vituttaa, kun ne hyppäs sinne alas. Tasan 10 tonni spawneri. Häh? Lintu. Varmaan. Mietin nyt, että sä oot ylhäällä kämppinyt koko pelissä, sit sä hyppäät alas. Alue menee ylös. No kyllä mä oikein vituttais. Hypät ja kuolla. Huh. Black Lives Matter.